No niin, tervetuloa opettelemaan asiakirjan tekemistä Google Drivessa. Ensimmäiseksi kirjaudutaan sinne Google Driveen sisälle ja tässä on sitten se aloitusnäkymä. Sen jälkeen mennään tänne Luo-painikkeeseen, napsautetaan sitä ja valitaan sieltä asiakirja. No sitten tähän meidän eteen aukenee tämä asiakirjanäkymä. Tämä muistuttaa hyvin paljon Wordia, kaikki ne eri mahdollisuuksineen ja näille työkaluriveineen, mitä täällä on. Ihan ensimmäiseksi kannattaa tämä asiakirja nimetä uudestaan. Eli klikataan täältä nimen kohdalta ja sitten voidaan antaa sille nimi. Noin. Ja sitten voi lähteä ihan kirjoittamaan sitä tekstiä. Ja tämä on siitä mahtava juttu, että mitään ei tarvitse tallentaa sinne, vaan teksti tallentuu ihan automaattisesti koko ajan. Ja sitten kun sinä suljet tämän näkymän ja menet takaisin siihen Driven perusnäkymään, niin siellä sitten näkyy tämä äsken tehty asiakirja. Ja sieltä sen voi sitten ottaa koska tahansa uudestaan esiin ja jatkaa sen tekemistä.